Tuukka Loikkanen, onneksi olkoon maailmanmestaruus pronssimitalista. Voitettiin juuri Norja tuossa tiukkojen vaiheiden jälkeen. Joo, kiitos. Vähän vaikeaksi meni, mutta näköjään tuli pronssi. Tässä tämän päivän aikana koettu kaikenlaisia... Super junnu! Kaikenlaisia vaiheita. Tuossa joukkuekippari Paaki Hyvänen kehu sua superjunnukseen. Varmaan joku yleinen nimitys sulle. No joo, se tuli joskus ja näköjään pysynyt siinä. Et ei, se on sellainen. Aivan hyvä. Mitkä on kuitenkin tunnelmat? Hirveä hankala tilanne. Valmentaja ei päässyt viimeiseen otteluun mukaan. Ja se varmasti heijastui tuohon teidän pelaamiseen. Joo, olihan se sitten. Se oli se välierä sellainen, että ei sen jälkeen tehnyt mielessä pelata tätä peliä. Siinä se eka puoli aika varmaan tässä näyttikin, mutta sitten puoli jälkeen koottiin itsemme ja voitettiin tämä. Ja voitto pelattiin paitsi tietysti itselle ja joukkueelle ja Suomelle, mutta myös Pasille. Joo, ennen kaikkea Pasille, kun ei päässyt stadion alueelle katsomaan koko peliä. Tämä jatkuu tästä nyt palkintojen jakoon, mennään tietysti syömään näin, mutta miten arvelet, että tämä tämänpäiväinen tilanne niin hio tätä joukkuetta yhteen ja minkälaisiin fiiliksiin kohdataan sitten Suomessa toisiamme jossain seurapeleissä? No onhan se tässä kavereita tiettyä, että on se varmaan vähän erilainen, kun tuntee sen verran hyvin nyt kumminkin tämän reissun jälkeen, niin vastakkain pelata. Hyvä, kiitos sulle ja ei muuta kuin hyvää loppukautta ja vielä onnittelut. Kiitos.